Minun haku olisi, että saatais myöskin tänne haja-asutusalueelle pakolaisia. Kysyn vaan, että onko tasa-arvoista, kun saa lukea lehdistä, kuinka kansallissosialistin veljet suurimmissa asutuskeskuksissa pitävät hauskaa neekereiden kustannuksella. Adolf, paikalla. Nuorten aktivointia tarvitaan juuri nyt. Kysyn vaan, että olenko hankkinut nämäkin varusteet täysin turhaan. Dekadenssista tilaamani pilottitakki sekä maihin nousu saappaat eivät ole halpoja. Ja kun laskee mukaan kansan opiston saksankielikurssin lukukausimaksut, voi helposti päätellä, mihin työttömyyskorvausrahani menevät. Pystykorvani Adolf. Kaan ei ole nähnyt kuin pakolaista muuta kuin lehtikuvissa. Kuvan nähtyään se murisee. Lisäksi koiranruokanappulat maksavat omaisuuksia. Istu. Seuraava hankintani tulee olemaan isompi koira. Joko Saksan paimenkoira tai Dobermanni. Olisin tyytyväinen yhdestäkin somaliperheestä. Täällä Korpilammella ei ole edes homoja kiusattavana. Kysymys kuuluukin. Ovatko suurten asutuskeskusten skinit paremmassa asemassa kuin me, haja-asutusalueiden natsit? Mitä tekisit, jos saisit pakolaisia tänne Korpilammelle? Ajaisin ne pois.